Elikkä täällä ollaan itikoita syötävänä ja Airsoft RK95 akku nyt on tossa poikkeuksellisesti ulkopuolella. Se tunne sisälle tuntuu aina tosi hankalaa olla laittaa. Say that. I must modify that. Suck for in this place and it really sucks because weapon is too small in here where you usually put your hand and battery must be inside usually but now it's outside and I put my old sweating sock here and little bit lätkäerkkaa and now it's quite good and that's it. Otetaan nyt pikkupätkä, että miltä tää nyt näyttää ja tuntuu ampua. Sen verran kokeilin tos, niin nää 0,12 grammaset kuulat on ihan liian keposi, että 0,25 vaikutti aika hyviltä. Se lentomatka on paljon suorempi. Nähän se nousee tällä hopparisäädöllä ihan taivaisiin. Otetaan heti sarjalla. Automatic fire.